Raamatun kertomus Mariasta, Jeesuksen äidistä, on hyvin vaikuttava. Maria oli nuori nainen, joka oli kihlautunut Joosefin kanssa. Tuohon aikaan yleensä kihlautumiset tapahtuivat hyvinkin nuoressa iässä naisen puolelta, ja niinpä todennäköisesti Mariakin oli teini-iässä kihlautuessaan. Hänen tulevaisuuden näkymänsä olivat selkeät. Hän oli menossa naimisiin Joosefin kanssa ja perustamassa tämän kanssa perheen. Jumalan ilmestyminen hänen elämäänsä enkelin kautta muutti kuitenkin kaiken. Muutti kaiken peruuttamattomasti ja radikaalisti ja lopullisesti. Enkeli ilmestyi hänen elämäänsä ja sanoi tällä tavalla Luukkaan evankeliumin ensimmäisen luun jakeesta 30 eteenpäin. Älä pelkää, Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus. Marialla oli täysin vapaa tahto. Hän olisi voinut sanoa Jumalan ehdotukselle ja Jumalan ilmoitukselta ei käy. Mutta hän katsoi Jumalan tahdon ja Jumalan suunnitelman paljon kallisarvoisemmaksi ja tärkeämmäksi kuin hänen omat ajatuksensa ja hänen omat suunnitelmansa, jopa tärkeämmäksi kuin hänen oma maineensa. Ja niinpä hän sanoo ja vastaa tuohon tarjoukseen jakeessa 38. Minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle sanasi mukaan. Näin Maria antoi esimerkin jokaiselle, joka haluaa seurata Jeesusta, joka haluaa palvella Jumalaa. Mitä tahansa Jumala meiltä pyytää, silloin on viisautta valita oikein, valita Jumalan tahto ja valita tehdä se, mitä hän meiltä toivoo. Se on meille pitkällä tähtäimellä aina kaikkein parasta. Rukoilemme. Taivaallinen Isä, me pyydämme tänä joulun aikana sitä armoa, että me voisimme jokaiselle sinun tarjouksellesi sanoa kyllä. Herra, kiitos siitä, että autat meitä olemaan todellisia sinun palvelijoitasi ja sinun palvelijattariasi. Tapahtukoon meille aina sinun sanasi mukaan ja sinun tahtosi mukaan. Aamen.